Tervetuloa jälleen uuden pahuuden anatomia-jakson pariin. Käsittelen podcastissani tosielämän tapahtumiin perustuvia murhia ja vien kuuntelijani aitiopaikalle tapahtumien keskipisteeseen. Tiesitkö, että podi löytyy myös Instagramista nimellä Pahuuden anatomia? Laita tili seurantaan, niin pysyt matkassa mukana. Tällä kertaa jakson aiheena on Yhdysvalloissa vuonna 2018 tapahtuneet kolmen ihmisen kylmäveriset murhat. Henkirikoksiin eskaloitunutta tragediaa edelsi suorastaan järjenvastainen tapahtumien sarja, jota on mahdoton uskoa todeksi. Jakso sisältää lapseen kohdistuvaa väkivaltaa, joten jatka kuuntelua oman harkintasi mukaan. Minun nimeni on Ossian, jatketaan suoraan tarinan pariin. Vuonna 1995 Steven Pleidel, tuolloin 20-vuotias nuori mies, tapasi internetin kautta 15-vuotiaan alaikäisen tytön nimeltä Alyssa Garcia. He viestittelivät pitkään keskenään ja pian Steven tunsikin ihastuneensa nuoreen tyttöön. Miltei 3000 kilometrin välimatkasta huolimatta hän päätti lähteä tapaamaan Alyssaa kotoaan New Yorkista aina Texasiin saakka. Alyssan vanhemmat eivät estäneet nuoren parin seurustelua, vaikka heidän tyttärensä oli tuolloin vielä alaikäinen lapsi. Kaksikko jatkoi seurusteluaan ja Alyssa tuli raskaaksi vain 2 vuotta ensitapaamisen jälkeen. Tammikuussa 1998 17-vuotias Alyssa synnytti tytön nimeltä Denise. Steven ei kuitenkaan ollut varsinaisesti isä ainesta. Hän käyttäytyi välinpitämättömästi ja jopa väkivaltaisesti pientä tytärtään kohtaan. Alyssan mukaan hän nipisteli tyttöä niin voimakkaasti, että Denisen keho oli kauttaaltaan mustan sininen. Aivan kuin tämä ei olisi ollut tarpeeksi, Steven saattoi sulkea itkevän tyttärensä kylmälaukkuun hiljentääkseen tämän. Alyssa yritti turhaan auttaa pientä tytärtään. Steven odotti kylmälaukun vierellä ja avasi kannen vasta, kun itku hiljeni ja melkein kaikki happi oli kulunut loppuun. Nämä olivat valitettavasti kuitenkin vain muutamia väitetyistä väärinkäytöksistä, joita hänen tyttärensä koki isänsä käsissä. Stevenin käytöksestä huolimatta pari pysyi kuitenkin yhdessä. Pahoinpitelyt jatkuivat ja lopulta Alyssa sai tarpeekseen Stevenin väkivaltaisesta käytöksestä. Hän ei enää kestänyt katsoa lapsensa pahoinpitelyjä vierestä ja päätti antaa lapsensa adoptioon. 8 kuukauden ikäinen tyttövauva ansaitsi mahdollisuuden elää turvallista ja onnellista elämää. New Yorkissa asuvat Anthony ja Kelly Fusco adoptoivat Denisen. Naapurit ja ystävät kuvailivat heitä erittäin ystävällisiksi ja pariskunta oli yhteisössään varsin pidetty. Fuscot olivat toimeliaita ja osallistuivat aktiivisesti kaupunkinsa ja kirkkonsa toimintaan. Anthony työskenteli Yhdysvaltain rannikkovartiostossa, johon oli liittynyt heti lukion jälkeen. Hän oli oikeudenmukainen, lämmin ja muut huomioiva ihminen. Pariskunta oli kaiken kaikkiaan mitä paras valinta pienen tytön adoptointiin. He päättivät nimetä tytön uudelleen ja niin Denisestä tuli Katie Fusco. Uudessa rakastavassa perheessään Katie kasvoi taiteelliseksi nuoreksi naiseksi, joka unelmoi yliopisto-opinnoista ja urasta digitaalisen markkinoinnin parissa. Hän rakasti piirtämistä ja olikin koulussaan Dover High Schoolissa tunnettu tekemistään sarjakuvista. Vuonna 2007, lähes 10 vuotta Katien adoption jälkeen, Alyssa synnytti toisen tytön. Alyssa tunsi heidän olevan nyt vanhempia ja kypsempiä ja siksi myös kykenevämpiä kasvattamaan lapsia. 5 vuotta myöhemmin, vuonna 2012, perheeseen syntyi vielä toinen tytär.
Pariskunta kasvatti yhdessä kahta tytärtään ja jännitys heidän välillään kasvoi. Alissa on kertonut, että hänen pahantuulisen miehensä käytös jatkui koko avioliiton ajan. Suutuksissaan Steven saattoi heitellä ja rikkoa esineitä tai lyödä reikiä seiniin. Stevenin ennalta arvaamaton käytös vaikutti negatiivisesti koko perheen elämään. Mies ei kyennyt pidempiaikaisiin työsuhteisiin, joten perheestä huolehtiminen jäi käytännössä täysin Alissan harteille. Raskas arki oli kuitenkin vain yksi Alissan huolista. Hän nimittäin pelkäsi miestään. Alissa on kuvaillut Stevenin todellista luonnetta seuraavasti. Olin aina varpaillani. Oli hänen mielialansa mikä tahansa, kaikki tiesivät olla varuillaan. Steven oli vain harvoin iloinen, eikä peitellyt väkivaltaisuuttaan edes lastemme edessä. Täytettyään 18 vuotta tammikuussa 2016, Katie alkoi kiinnostua omista juuristaan. Utelias Katie ryhtyi jäljittämään biologisia vanhempiaan ja löysikin nämä helposti sosiaalisen median avulla. Hän lähetti näille välittömästi viestin. Alissa ja Steven olivat yllättävästä yhteydenotosta innoissaan. Kuukausien kuluessa he lähettelivät toisilleen useita viestejä ja vaihtoivat kuulumisia. Katie koki sisällään yhä voimakkaampaa yhteyttä biologisia vanhempiaan kohtaan ja päätti luopua alkuperäisestä suunnitelmastaan opintojensa suhteen. Lukion sijaan hän päätti muuttaa Henrikoon, Virginiaan, Alissan, Stevenin ja näiden kahden tyttären luokse. Katien adoptiovanhemmat suhtautuivat päätökseen varauksella, mutta päättivät, että Katie oli jo tarpeeksi vanha tekemään omat päätöksensä. Katie ei tuolloin vielä tiennyt, että Alissan ja Stevenin välit olivat olleet viileät jo vuosien ajan. He olivat itse asiassa nukkuneet eri sängyissä jo kuukausia ennen Katien saapumista. Kaunis nuori nainen herätti Stevenin mielenkiinnon ja tämän käytös muuttui täysin hänen tavattuaan Katien. Steven esimerkiksi uudisti vaatekaapinsa sisällön totaalisesti tehdäkseen vaikutuksen omaan tyttäreensä. Hän jopa ajoi partansa näyttääkseen nuoremmalta ja antoi hiustensa kasvaa pitkiksi. Marraskuussa 2016, 6 viikkoa Katien muuton jälkeen, Steven alkoi nukkua lattialla tyttärensä huoneessa. Kun Alissa viimein kohtasi miehensä ja tivasi asialle selitystä, Steven vastasi vaimolleen, ettei se ollut hänen asiansa. Alissa tunsi sisällään, että Katien pitäisi kuulla totuus adoptioon johtaneista syistä ja kertoi tälle Stevenin pahoinpitelyistä tämän ollessa vauva. Katie ei kuitenkaan ollut asiasta huolissaan. Sen sijaan isä ja tytär lähentyivät entisestään. Stevenin kiintymys tyttärensä oli ylittänyt normaalit rajat jo aikaa sitten, mutta nyt isä ja tytär olivat rakastuneet. Tilanne oli Alissalle kestämätön ja vielä edes tietämättä yksityiskohtia miehensä ja tyttärensä välille kehittyneestä seksisuhteesta, hän muutti pois parin yhteisestä kodista ja haki avioeroa. Kahden nuorimman tyttären huoltajuus jaettiin vanhempien kesken puoliksi. Alissan muutettua pois mikään ei enää pidätellyt Stevenin ja Katien suhdetta. Olosuhteiden todellinen laita selvisi Alissalle kuitenkin jo muutamien kuukausien kuluttua. Nimittäin toukokuussa 2017 hän pääsi selville tyttärensä päiväkirjan avulla ex-miehensä insestisestä suhteesta ja Katien raskaudesta. Hänen tyttärensä myös kirjoitti, että Steven käski häntä ja siskoaan kutsumaan Katietä äitipuolekseen, ei siskokseen. Stevenin ja Alissan 11-vuotias kirjoitti päiväkirjassaan isänsä ja Katien suhteesta seuraavasti. Katie on raskaana. Isä sanoo, että he ovat kuin pariskunta. Olivatko he hieman humalassa sinä iltana? Isäni on lutka. Hän on saatana. Helvetti soikoon, hän on saatana. Hän joutuu helvettiin, mutta häntä ei kiduteta. Hän tulee olemaan kiduttaja itse.
Hän myös piirsi päiväkirjaansa kuvia, joissa Steven ja Katie esitetään demoneina. Päiväkirjamerkintäänsä tytär jatkoi seuraavasti. Mutta hetkinen, jos isäni on saatana ja Katie on ihminen, niin vauvasta tulee puoliksi demoni. Kun Alissa soitti Stevenille ja kysyi, odottaako Katie tämän lasta, hän vastasi, luulin sinun tietävän, me olemme rakastuneita. Järkyttynyt Alissa soitti poliisille ja teki ilmoituksen insestistä. Toukokuussa 2017 poliisi kuulusteli Stevenin ja Alissan kahta nuorempaa tytärtä, mutta lyhyeksi jääneet tutkimukset eivät johtaneet pidätyksiin. Rakastunut pari sai siis jatkaa suhdettaan rauhassa, eikä heillä juuri tuntunut olevan edes yritystä peitellä kiintymystä toisiinsa. Katie jopa julkaisi sosiaalisessa mediassa intiimejä kuvia itsestään ja isästään suutelemassa toisiaan. 20. heinäkuuta 2017, 2 kuukautta avioeron voimaan astumisen jälkeen, Steven meni naimisiin tyttärensä Katien kanssa Parktonissa, Marylandissa. Isän ja tyttären välinen avioliitto oli tietenkin laiton, mutta pari valehteli biologisesta sukulaissuhteestaan avioliittohakemuksessa ja saivat näin virallisen leiman liitolleen. Aivan kuin isän ja tyttären välinen avioliitto ei olisi ollut tarpeeksi. Seremoniaa olivat saapuneet paikalle todistamaan myös Stevenin äiti Grace ja Katien molemmat adoptiovanhemmat Anthony ja Kelly Fusco. Heidät voi itse asiassa nähdä useammissa häävalokuvissa hymyilevän Stevenin ja raskaana olevan Katien rinnalla. Katien adoptiovanhemmat perustelivat toimintaansa sillä, että eivät uskoneet voimansa vaikuttaa tilanteeseen ja päättivät siten tukea adoptiotyttärensä päätöstä. Muutama kuukausi myöhemmin, 1. syyskuuta 2017, Katie synnytti pojan, joka sai nimekseen Bennett. Pariskunta muutti Pohjois-Carolinaan, mutta onnellinen perheidylli murtui pian. Marraskuussa poliisi antoi avioparista pidätysmääräykset. Heitä syytettiin insestistä ja aviorikoksesta. Katie ja Steven pidätettiin myöhemmin tammikuussa ja luovutettiin takaisin Virginiaan. Viralliset syytteet nostettiin kuitenkin vasta DNA-tutkimusten jälkeen. Oikeudessa Steven Bladelin asianajaja yritti perustella laitonta avioliittoa seuraavasti. Steven kävi läpi vaikeita aikoja vaimonsa kanssa, kun 18-vuotias kaunis tyttö saapui miehen ovelle. He olivat toki biologisesti sukua toisilleen, mutta he eivät varsinaisesti koskaan tunteneet toisiaan ennen seksisuhteensa alkua. Steven oli niin rakastunut tyttöön, että heidän biologinen siteensä tuntui merkityksettömältä. Molemmat vapautettiin takuita vastaan ja määrättiin olemaan pitämättä yhteyttä toisiinsa. Stevenin äiti Grace sai parin yhteisen lapsen Bennettin huoltajuuden. Katie muutti takaisin adoptiovanhempiensa Anthony ja Kelly Fuscon luokse New Yorkiin. Hän kuitenkin rikkoi pian yhteydenottokieltoa ja ilmoitti Stevenille haluavansa lopettaa heidän suhteensa. Murtunut Steven ei ottanut uutisia hyvin vastaan. Hän tunsi menettäneensä elämältään pohjan ja pian asiat saivat tuhoisan käänteen. Yhdestoista huhtikuuta 2018 Steven saapui äitinsä kotiin noutamaan 7 kuukauden ikäisen poikavauvansa Bennettin. Hän kertoi äidilleen aikovansa viedä vauvan New Yorkiin tapaamaan äitiään Katietä. Grace ei yrittänyt estellä. Hän antoi vielä lapsen lapselleen suudelman hyvästiksi ja katsoi Stevenin perään tämän kantaessa pienokaisen autonsa. Grace ei voinut mitenkään aavistaa, mitä mies oli suunnitellut mielessään. Steven poistui äitinsä luota
ja ajoi takaisin kotinsa Nightdaleen Pohjois-Carolinaan. Perillä Steven kantoi pienokaisen sisälle talon yläkertaan, jossa hän kuristi tämän kuoliaaksi ja piilotti pienen elottoman ruumiin kaappiin. Tämä oli kuitenkin vasta murhanhimoisen koston alkua. Steven poistui talosta ja lähti matkaan autollaan. Hän ajoi läpi yön miltei 1000 kilometriä New Yorkiin. Varhain torstai-aamulla 12. huhtikuuta, hieman kello 7 jälkeen, Steven saapui Anthony ja Kelly Fuscon kodin edustalle ja jäi autonsa odottamaan. Hän tunsi Fuscon perheen rutiinit ja tiesi, että Katie lähtisi pian vierailulle adoptioisoäitinsä luokse. Viimein Katie ja Anthony ilmestyivät ulos talostaan ja suuntasivat autolleen. Anthony peruti ulos pihatieltä ja suuntasi lava-autonsa kohti määränpäätä. Steven seurasi kaksikkoa sopivaa hetkeä odottaen. Noin kello 8.40 Anthony viimein pysähtyi stop-kyltin eteen. Steven huomasi tilaisuutensa tulleen. Hän kiilasi Anthonyn ohjaaman lava-auton viereen ja tarttui puoliautomaattiaseeseen, jonka oli ottanut mukaansa kotoaan. Steven aloitti välittömästi raivokkaan tulituksen autoa kohti. Kummallakaan uureista ei ollut mahdollisuuksia selviytyä. Molemmat saivat useita osumia päähän ja ylävartaloon. Kadut eivät suinkaan olleet varhain aamulla tyhjillään, joten muutamat ohi ajanneet kuljettajat todistivat järkyttäviä tapahtumia aivan lähietäisyydeltä. Tekonsa jälkeen Steven poistui paikalta ja vain muutamia minuutteja murhien jälkeen soitti äidilleen, jolle tunnusti Katien, Anthonyn ja poikansa Bennettin murhat. Hän kertoi äidilleen, mistä pojan ruumis löytyisi ja painotti, ettei tämä missään nimessä saisi mennä paikalle itse. Grace soitti välittömästi puhelun jälkeen hätänumeroon. Viranomaiset tarkistivat heti Stevenin kodin ja löysivät pienen pojan ruumiin yläkerrassa sijaitsevasta kaapista. Hätäkeskus vastaanotti ampumisista myös toisen ilmoituksen. Soittaja oli New Yorkissa toimiva palomies, joka oli sattumalta paikalla todistamassa ampumavälikohtausta. Hän kykeni antamaan tapahtumista ja paikalta poistuneesta autosta yksityiskohtaisen kuvauksen. Useat poliisilaitokset yhdistivät voimansa ja ryhtyivät välittömästi jäljittämään tuntomerkkeihin sopivaa kulkuneuvoa. Tehokkaat etsinnät tuottivat nopeasti tulosta. Vajaa puoli tuntia Stevenin äidin hätäpuhelun jälkeen auto löydettiin noin 8 kilometrin päässä murhapaikalta. Käynnissä olevan auton sisältä kuljettajan paikalta löytyi miehen ruumis. Steven Pladel oli ampunut itsensä. Pienen poikalapsen murhaa ja ampumavälikohtausta ei heti osattu linkittää toisinsa, mutta myöhemmin saman päivän aikana viranomaisten selvittäessä tapahtumia kävi selväksi, että autosta kuolleena löytynyt Steven Pladel oli kaikkien henkirikosten takana. Alissa Pladel oli tapauksen jälkeen poissa tolaltaan, yrittäessään ymmärtää järkyttävää tapahtumasarjaa. Hän kertoi myöhemmin medialle antamassaan haastattelussa seuraavaa. Olen surullinen ja syvästi järkyttynyt, mutta toivon, että tapauksesta voisi seurata jotain hyvää. Ihmisten tulisi havahtua totuudelle insestistä. Stevenin ja Katien tarina on kaikessa järkyttävyydessään suorastaan absurdi. Se herättää ennemminkin kysymyksiä kuin antaa vastauksia. Siitäkin huolimatta tarina on täyttä totta ja sen traaginen loppu muutti pysyvästi useiden ihmisten elämän. Siinä kaikki tällä kertaa. Kiitos seurastasi. Kuulemiin.